Tuoterekisteristä voidaan tulostaa erilaisia raportteja ja selailla tietokantaa. Tätä varten ohjelmassa voidaan kertoa tarkkaan, mitkä tuotteet tai muuta sellaista halutaan raportilla näkyvän. Kriteerilomakkeen saa esille painamalla tuoterekisteriprinttaus. Selaillaan aluksi kaikkia sellaisia tuotteita, joissa laatu kautta koodi on pyörä. Annetaan kriteeriksi sana pyörä kriteerikenttään. Kokeillaan lyhentää hieman kriteeriä. Annetaan nyt pyörä. Huomaa nyt, kuinka mukana on lisää tuotteita. Voit myös selailun lisäksi tehdä muita asioita. Ohessa tulostetaan lyhyempi listaus sopivista. Ohjelmassa voidaan myös käyttää kriteeriryhmiä. Esimerkiksi samaan raporttiin tai tulosteeseen voidaan saada kaikki kengät ja porakoneet. Kriteeri-ikkunassa paina asetusten tallennus ja käsittely ja sitten lisää kriteeri molemmille kriteereille seuraavasti. Huomaa, kuinka listauksessa näkyy molemmat nimikkeet. Kriteerilomakkeella on myös erityinen kaikista kentistä etsittävä teksti. Poistutaan hetkeksi takaisin tuoterekisteriin, jotta äskeiset kriteerit poistuvat muistista. Kun tänne annetaan sopiva hakusana, niin ohjelma etsii sopivia kaikista kentistä, kuten ohessa.